kulmien kääntö myötäpäivään ja vastapäivään. Myötäpäivän kun lähdetään, niin tämä oikea yläkulma kääntyy taakse, eli hattu pyöräytetään vastapäivään, takalevyä käännetään ylös, hattu palaa takaisin, eli keltainen risti on taas ehjä. Sitten takalevy kääntyy alaspäin, hattu lähtee noutamaan tuota äsken laitettua palaa, eli kääntyy taas vastapäivään. Ja nostetaan tuolta takalevystä keltainen tähän rinnalle. Ja palautetaan hattu takaisin alkuperäiseen asetelmaansa. Sitten käännetään oikeaan yläkulmaan se toinen pala, mikä pitää kääntää sitten vastakkaiseen suuntaan, eli tämä on menossa vastapäivään. Ja nyt käännetään taas oikeassa yläkulmassa oleva hattu kääntyy tuonne taakse, eli vastapäivään. Takalevy kääntyy alas, hattu palaa tuohon eteen, takalevy nousee ylös, hattu kääntyy taas vastapäivään hakemaan keltaista palaa, eli takalevy kääntyy alas ja palautetaan hattu paikalleen siinä.